Siinä olisi mahdollinen projekti seuraavaksi. On tässä tämmöisiä valurautaisia paistinpannuja. Ja mä ajattelin, että mä kiilotan tuon sisäpuolen ihan peilikiiltäväksi. Ja katsotaan, että miten se onnistuu ja minkä verran se vie aikaa. Tässä on Wärtsilä pannu. Tää taitaa olla Viipuri, joku teräsvalimo, vanha pannu. Ja tuossa on ruottalainen Gense pannu. Pitäisikö mun näistä yrittää tehdä jostain tai kaikista semmoinen sisäpinolta täysin kiiltävä valurautapaistinpannu vai jätänkö tekemättä, mutta laitakaa peukkuja, jos tykkäätte, että ollaan semmoisen projektin tekemään ja teistä jonkunnäköisen videopätkän, niin katsotaan kuinka tässä käy. Tarpeeksi peukkuja kun tulee, niin minä voin näistä alkaa hiomaan ja katsotaan mihin me päästään.